Otas me joo vähän. Eiku vittu, mehän tyhjää. Joo, mun pitää kans vähän syyä, juu. Eiku siis mulla oli tässä. Hop, joku apu ulkopuolella. Kohta tulee granaat. Minne se meni? Minne vittu se meni? Kuoliks Maukki vai? Joo. Ai vittu. Tähän se juos. Tähän kauppaan. Kuole. Varo, se... Nice. Veikkaan, että se oli yksin, mutta... Joku tulee. Okei. Minä on tästä. Mistä suunnasta? Oikein vai vasen, jos katsoo kadulle päin. Se on täällä munkaan tässä sisällä. Okei. Samassa huoneessa, mihin sä tapoit sen äijän äsken. Meni tuohon vasemmalle ehkä tuo, missä on toi Joo, siellä on. vihreä. Ai se... Ai se otti mun koko ajan monessa. En uskalla katsoa. Ei se halua kurkkaa. Ei, minusta tuntuu, että me osuin ainakin siihen jonkun. Joo. Pääseekö se mistään muualta reittiä, kun kiertää selustaa? Se tulee selustaa ja... Ehkä. Siellä se juoksee. Hui vittu. Minne siellä menit? Me on tässä ovesta. Se tulee tässä, on ihan just tässä. Me on niinku tässä ulkopuolella vähän takaspäin. Se tulee tähän samaan huoneeseen, mistä Joo. äsken. Pidä siis tässä ove, niin mie pidän tätä meidän selustaa tästä tavalla. Täällä tapata ittees. No melkein kuoli. Mikä tilanne? Ihan paskana. Älä... Vittu. No, yritetään pitää. Sä oot vielä fine. No en oo fine. Mun pakko mennä. Nyt se tulee mun selkään, Okei. Okay. Ei vittu, tää on sisällä toinen. Missä se on? Tässä sisällä. Missä? Vittu. Pääseekö Siinä. siellä? Kuoliks siellä? Joo. Se kuoli. Tulee joku toinen tiimiläinen. Ehkä se hämää tätä ja... Siellä menee. Kuka se kävi? Ei oo. Tippu. Se oli joku toinen tiimi. Tai yksittäinen äijä. How's it going, mate? What? You good? You alone?
Onko nyt 2? Missäköhän se on se viimeinen äijä? Ai niin, tossa on ovi joo. Mä en edes tajun, että tässä oli... Toi ovi on sulettu. Missäkään vitus ne on? Voiko se olla tuolla jossain? Ei se tuolla puolella juurissa. Näköjään se on varastanut kamat täältä. Tästä päästä tähän, jaa. En edes tällaista tajua. Joo, se on käynyt tässä ryöstöreissulla. Täällä on enemmänkin äijiä kuolleen. Onko se jossain karku? Semmoinen kellari varmaan saatana. Vittu. Joo, se on lähtenyt kellarin kautta karkuun.